今すぐまっすぐ君のことを探したいけど君が残した人影 Termosta pulloa ja tervetuloa takaisin minun kanavalle. Mikäli sä oot uusi tälle minun kanavalle, niin moikka! Minä on Suski, eli paha lapsi, ja tällä videolla me meikkauduttaan sitten gootista kavaiksi. Pahoittelut siitä, että minä en jaksanut tänä päivänä siis tehdä minun naamalle yhtään mitään. Minä ajattelin, että on mukavampi aloittaa tää gootista kavaiksi laittautuminen niin sanotusti puhtaalta pöydältä, eikä silleen, että joutuisi ensimmäisenä lähteä pesemään meikkejä poikkeen. Mutta tosissaan, jos olet uusi tällä minun kanavalla, niin tässäpä pyörii sitten inserttejä siitä, miltä minä yleensä näytän silloin, jos minä meikkaan. Koska tää minun kulmakarvaton alieniluukki nyt ei ole ehkä se kaikista hehkein tai edustavin, mutta nyt mennään sitten tällä. Me kuvailisin omaa semmoista niin sanottua tavallista meikkiluukkia, niin melko rajuhkoksi ja sellaiseksi aika tummaksi. Niin siinä mielessä tämä kawaii-muutos on mielestäni aivan äärimmäisen mielenkiintoinen, koska kawaii tarkoittaa sanana siis söpöä. Ja tällä videolla meikkaavuttaan ja laittaavuttaan mahdollisimman söpöksi niin kuin vaaleanpunaisia sävyjä ja kaikkea hempeitä pastellisävyjä ja pupudesigneja ja kaikkea sellaista, mitä siihen kuuluu. Enkä ole koskaan siis nähnyt itseäni kokonaan pastellisävyisissä vaatteissa. Tästä tulee siis todella mielenkiintoista. Minä olen napannut tähän minun muodonmuutokseen inspiraatiota muun muassa japanilaisesta alakulttuurityylistä, jota kutsutaan nimellä fairy kei. Tämä tyyli koostuu usein erilaisista pastellisävyisistä ja söpöistä vaatteista, joissa vilisee muun muassa sellaisia näyttäviä My Little Pony printtejä tai muita söpöjä printtejä. Fairy kei tyylin lisäksi minä olen ehkä saattanut vähän imeä inspiraatiota tähän videoon myös sellaiselta aivan ihanalta tubettajalta kuin Kaoru Kitsune. Minä aina ihailen Kaorun kuvia esimerkiksi Instagramissa silleen, että miten joku voi näyttää niin hyvältä kaikissa kuvissa. Siis vau, aivan mahtava. Minä halusin ihan tarkoituksella lähteä vetämään tämän tyylin muodonmuutoksen aivan äärilaitaan minun normaalista tyylistä ja siitä syystä tässä videolla ei nähdä sitten tippaa mustaa väriä. Ja mikäli olet katsonut todella minun videoita aikaisemmin, niin minä pukeudun yleensä aina mustiin vaatteisiin, joissa saattaa olla vähän pinkkiä väriä seassa, mutta tällä videolla minä hylkään se musta väri kokonaan. Jotakin tosi outo ajatus, että minulla ei ole kohta mustaa väriä yhtään. Toivottavasti me ei näytä kohta ihan joltain Pelle Hermannilta. Mitä? Häh? Minun oma vaatekaappi koostuu suurin piirtein 90% pelkästään mustista vaatteista, ja sen takia olen aivan äärimmäisen kiitollinen, että minä sain tälle videolle kokonaista 3 sponsoria, jotka siis mahdollisti minulle sen, että minä pystyin toteuttamaan tämän videon. Juuvimi-niminen Harajuku-tyylisiä vaatteita myyvä verkkokauppa sponsoroi tätä videoa varten kaikki vaatteet kengistä ja hiuksista lähtien. Juuvimin verkkokaupasta löytyy muun muassa edullisia ja kauniita semmosia niin sanottuja japanilaisia katutyylisiä vaatteita, perukkeja ja kenkiä ja niiden lisäksi myöskin goottityyliin sopivia vaatteita. Mikä oli aikamoinen yllätys, koska se kauppa on muuten sellainen söpö ja pastellinen, mutta sitten siellä on muutamia goottivaatteitakin. Ihana suomalainen yritys Talking to Myself valmistaa näyttäviä koruja käsin muun muassa goottityyliin ja kawaii-tyyliin sopivina versioina. He sponsoroivat tätä luukkia varten aivan älyttömän kasan ihania koruja, muun muassa kaulakoruja, rannekoruja ja näyttävän hiuspannan. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, me tarvihin tätä luukkia varten semmoset todella söpöt anime-tyyliset piilarit, jotka minulle sponssas sellainen yritys kuin Geo Colored Contact Lenses. Geo-niminen yritys siis valmistaa ja myy laadukkaita ja sertifikoituja värillisiä piilolinssejä, ja he tarjosivat tätä videota varten tämmöiset näyttävät söpöt pinkin väriset piilarit. Minä haluan jo ihan etukäteen kiittää kaikkia näitä 3 sponsoria siitä, että he tekivät tästä videosta mahdollisen, joten kiitos! Mutta jottei tämä minun video nyt vahingossa tälleen sepostellessa venähä sellaiseksi 3-tuntiseksi videoksi, niin ruvetaan sitten tässä vaiheessa pakkeloimaan nuomaa. Joku voisi ehkä tässä vaiheessa sanoa, että olisi aika Suski värjätä hiukset. I know. Mikäli sä oot kattonut minun videota aikaisemminkin, niin sä tiedätkin jo, että oho. Tiedätkin jo, että minä yleensä teen aina tällaisen vaaleamman meikkipohjan. Jos nyt laitetaan sitten vaikka ihan tätä pelkkää meikkivuodetta ilman tuota vaaleannosta, siis kato, kun rupeaa tulemaan heti tällaiset niinku vitivalkoiset tämän väriset meikkipohjat ihan niinku vaistomaisesti. En minä usko ehkä, että kawaii-tyyliset ihmiset välttämättä haluaa olla ihan niin goottivalkeita kuin mitä minä yleensä on, mutta tämmöstä se on kuule. Minä on siis yleensä sellainen ihminen, että me tykkään meikata ensin minun niin otsan ja silmät, eli kulmakarvat just ja kaikki tällaiset dilbehörit, koska minä on vähän sellainen ihminen, että minä nojailen aina puolet meikkauksesta minun nuomaan.
Niin jos minä tässä vaiheessa ruppaisin laittaa jo kaikki posket ja kaikki mahdolliset, niin sit siinä kävisi mulla silleen, että loppujen lopuksi mulla olisi semmosia länttejä koko meikkipohja täynnä, kun me vaan nojaan ja nojaan ja nojaan. Niin, tämä tehdään nyt sitten tällaisella vähän kyseenalaisemmalla tavalla. Ekana mie pohjustan nämä minun luomet. Ja sen jälkeen me ruppeen tekemään sit sellaista punaisen sävyistä silmämeikkiä. Niin kuin ehkä arvata saattaa, minun meikkihylly koostuu siis 90% pelkästään pinkistä ja mustasta. Ja siitä syystä me lähdin tähän meikkiin testaamaan tällaista Urban Decayn Born to Run palettia, jonka me saimme ystävältä vähän aikaa sitten lahjaksi. Tästä löytyy tommonen sävy kuin Baja, mikä on vähän ehkä semmonen oranssinpunainen. Niin me suunnittelin, että jos me laitan Baja-sävyä ja sit sen päälle tällaista pinkkiä sävyä, niin sit siitä saattaisi tulla sellainen suht niinku kirkkaan punaisen värinen, eikä tommonen niinku kirkas pinkki. Mutta katsotaan, miten tästä tulee. Nyt me lähdetään sotkemaan vähän tätä pinkkiä tähän päälle ja toivon, että se pysyisi vielä sellaisena vähän niinku punertava sävyisenä. Hei vitsi, se muuten toimii. On me kyllä aika veleho. Minä ihan aavistuksen verran blendaan tätä, että saisi niinku pikkasen häivytettyä näitä aivan törkeän näköisiä rajoja. Ja sit minä laitan tätä punaista sävyä myös aavistuksen verran tänne silmän alapuolelle. Normaalisti jos minä teen tällaista cat eye rajausta, niin minä lähden vetämään sen tosissaan tonne ohimolle asti, niin minä yritän pitää tämän sellaisena vähän hillitympänä, että tekee sellaista pikkasen niinku blurrimpaa tosta silmän rajasta ja sitten me on nähnyt, että monet tällaiset just niinku Harajuku-tyyliset ihmiset, ne vetää sen silleen niinku ikään kuin normaalisti me piirtäisin sen ylöspäin, niin sit silleen, että se menee vähän niinku enemmän suorana niinku tonne sivulle päin. Nämä härvelit näyttää kyllä aina ihan joltain kidutusvälineeltä. Me oon jotenkin aina ihaillut semmoisia ihmisiä, jotka kantaa just esimerkiksi Lolita-tyyliä silleen tosi niinku ylpeästi, koska se näyttää tosi kauniilta, jos joku on niinku oikein panostanut. Ja just varsinkin Lolita-tyyli, se vaatii niin paljon just kaikkea rekvisiittaa ja kaiken maailman hattuja ja perukkeja ja näyttäviä semmosia muhkeita cupcake-hameita ja kaiken näköistä tilpehööriä, niin se on jotenkin tosi kaunista, että joku vetää sitä niinku ihan niinku täysillä. Mä en tiedä, onko me ainut, mutta silloin jos mie en tee video, niin me meikkaan yleensä aina niinku näin läheltä. Niin mulla on ihan hirveä struggle siinä, että mä yritän tässäkin niinku katsoa mahdollisimman kaukaa, mutta musta tuntuu, että mä en niinku näe, että minne se meikki menee. Hirveän hankala. Tässä vaiheessa mä raapustan itselleni kulmakarvat naamaan ja nyt oikeesti niinku kaikki peukalot ja sormet ja varpaat ristiin, että mä en vahingossa hurauta itselleni sellaisia perinteisiä vihaviivoja, koska siinä on niinku aika iso chanssi, että tää menee mulla överiksi. Me käytän näiden kulmakarvojen piirtämiseen tätä ruskeata punk-sävyä tästä Born to Run paletista. Toivotaan, että tää nyt mätsäisi sitten jollain tavalla tähän minun meikkiluukkiin, eikä näytä jotenkin hassulta. Mä oon nähnyt monestikin just tällaisessa esimerkiksi Kaorun japanityylissä tällaisia vähän viivamaisia kulmakarvoja, jotka on ikään kuin vähän samanhenkisiä kuin monet koottikulmat, että ne on niinku selkeästi piirretyt, mutta ne niinku ikään kuin loppuu silleen lainausmerkeissä kesken, että siinä missä minä lähtisin vetämään sitä kulmakarvan häntää niinku tosi pitkälle tänne ohimoon, niin sit se loppuu tolleen puoleen väliin. Olisiko se jotenkin niinku tähän tyyliin sitten? Jos tästä vaan sitten vähän häivyttää tuota alkua ja toivotaan, että ne mätsää tähän minun luukkiin. Monesti näkee, että ihmiset tuskailee jotenkin piilareiden laitonkaan ihan luvattoman paljon, mutta itse tietysti kun on käyttänyt näitä koko ikänsä tyyliin, niin sinne ei tietenkään mene. Monesti ihmiset tuskailee jotenkin piilareiden kanssa ihan älyttömän paljon, että niillä niinku menee hirveän pitkään saada päähän. Mutta sit ite kun tietysti on käyttänyt piilareita jonkun 10 vuotta putkeen, niin se on niinku vaan joku 50 sekuntia ja ne on niinku paikallaan. Näyttää jotenkin tosi hassulla, oikeesti. Nää piilarit tälleen vähän niinku pyörii päässä, niin sit se näyttää vähän niinku myös niinku kattoisin jotenkin kierron tai vai kuvitteleks me vaan. Piilarit check. Sitten seuraavaksi kasvojen meikki ja meikin viimeistely. Tajusin tässä justiinsa, että minä unohdin ottaa selvää, että käyttääkö sellaiset kawaii-tyyliset ihmiset yleensä lävistyksiä vai ei.
mutta me olettaisin, että ei ainakaan ehkä näin paljon, niin voitaisiin ottaa vaikka sitten kaikki lävistykset pois, niin ollaan nyt sitten enemmän niinku siihen tyyliin sopivia. Me nyt aion kuitenkin jättää tuon keskimmäisen huulilävistyksen paikalle, kun mielestäni se näyttää ihan söpöltä. Ei ole sitten ihan niin alasta oloa muutenkaan. Me on niinku oikeesti yrittänyt opiskella esimerkiksi Kaorun videolta, että miten sellaiset kawaii-tyyliset ihmiset yleensä meikkaa. Ja sen minä ainakin huomasin, että he eivät käytä hirveämmin kontouria, vaan sen sijaan esimerkiksi poskipunaa, jota minulla ei tietenkään oo. Niin tässä olisi tämmöstä Sugarpillin irtoluomiväriä, jossa tietenkin on shimmeriä. Niin käytetään tätä sitten sellaisena poskipunana. Me on nähnyt, että monet laittaa just poskipunaa tähän nenän päälle ja sitten tähän niinku poskille. Se varmaan niinku jotenkin tekee sellaista punastunutta fiilistä tai jotain ja toivotaan, että me en ryssi tätä koko hommaa. Tällä apua tästä tulee ihan hirveästi tätä väriä. Olikohan tuota nyt ihan liikaa? Tää vielä tänne. Ja tänne. Sitten meiltä löytyy tämmönen Jeffree Starin valkoinen highlighteri, jota minä ajattelin laittaa vähän tohon niin kuin Amorin kaarelle, nenänpäähän ja ihan aavistuksen verran poskille. Koskahan ei voi olla liikaa highlighteria vai mitä? No ehkä voi. Sitä kyllä ehkä hurahti aika paljon. No se on minä meikkaamassa taas täällä, niin mitäpä muuta voi olettaakaan kuin että sitä hurahtaa aina vähän liikaa. Sitten minä laitan vähän vielä tänne sisänurkkaan. Tää pensseli on kyllä tähän sisänurkkahommaan niin aivan 6/5, mutta ei jaksa nyt ruveta pesemään noita muita pensseleitä, jotka on likaisena, niin mänköt. Mä oon aina miettinyt, että mistä se niin johtuu, että ihmiset käyttää tässä nenän päällä niin laastaria. Siis kyllähän se näyttää ihan supersöpöltä, mutta onko siinä niin joku juttu niin sen laastarihomman takana sitten. Sitten mä tilasin eBaystä tämmösiä Just semmosia. Tilasin eBaystä tämmösiä tähtiä, jotka mä ajattelin laittaa siis ihan vaan rasvalla tähän poskien päälle. En oikeesti kestä, minä näytän niin ouvolta. En muuten muista, koska olisin viimeksi laittanut tämmöstä meikkituotetta niinku huulien päälle. Tulee meille ihan yläaste. Sopivasti peitin tuossa äsken noin minun laittamat highlighterit, niin laitetaan nyt sitten vähän lisää, eli uudestaan, niin kuin Teletubbiet sanois. Tähän tulee sitten pinkkiä, joka häivytellään, jos minä osaan. Ihan vähän vaan. Eikö vaan kokeilla karvuille? Tuo se varmaan kuulosti järkevältä. Kun karva on koko ajan tuolla pyrkyllä. Ja sitten me laitan vielä vähän huulikiiltoa. Nyt me päästään sitten mielenkiintoiseen osaan, eli kaikki tää musta saa luvan lähteä, kuin myös kaikki nämä koottistilpehörit kaulasta. Ja me vaihdetaan vaatteet ja uudet hiukset. Toivottavasti sä oot valmis, koska tästä tulee mielenkiintoista. I am afraid! Tää väri. Voinko antaa hetki tälle värille? Mitä? Toivotaan, että tää mahtuu edes päähän. Koska minun pääni on aika iso. Rastojen takia. No niin, nyt se alkaa siis aika kamala mikä määrä hiusta naaman eessä. Tää ahistaa niin paljon. Nyt. En ole ihan varma sopiiko tää perukin väri nyt välttämättä tähän paitaan, mutta tää on oikeesti aika söpö. Min kestä, tää näyttää niin söpöltä. Minusta on siis aivan ihana, että just tässä tyylissä ja sitten goottityylissä on se yhteinen asia, että molemmat on just tällaisia niin kuin tosi övereitä, että saa käyttää koruja niin paljon kuin vaan ikinä haluaa ja ei ole sellaista käsitettä niin kuin liikaa koruja tai liikaa asusteita, vaan voi olla sitten niin kuin ekstra silleen ihan luvan kanssa. Niin kuin me uskon ja pahoin pelkää, että tosi moni sellainen niin sanottu kawaii-tyttönen itkee siellä verta tai jotakin yksisaltaisia glitteriä sen takia, että tämä meikki-effortti nyt on vähän mitä on, mutta se on oikeasti tosi vaikea niin kuin yrittää meikata sille aivan päinvastaisesti kuin miten itse yleensä meikkaa, kun se tulee kuitenkin jostakin selkärangasta se semmoinen oma meikkityyli ja niin kuin pitää ikään kuin, hillitä koko ajan, että ei just mene silleen niin kuin överiksi meikkien kanssa, vaan pitää tehdä sitten sellaista niin kuin hillitympää ja tosi erilaista lookia itselleen. Mutta jos olet sitä mieltä, että me onnistuin tämän meikkiluukin kanssa niin edes siis sinne päin silleen siedettävästi, niin saisinko me tästä hyvästä jonkun semmoisen peukun tälle videolle? Yes. Se olisi aivan ihanaa.
Käy se kertomassa tonne kommentteihin, että onko tää minun luukki nyt sitten kaikki, niin se on silleen lit vai niinku shit. Et. Me haluan vielä sanoa sanasen tästä luukista, koska me on nähnyt tosi monen sellaisen esimerkiksi Lolita-tyylisen immeisen kommenttiboksissa sellaisia kommentteja, että hohojaa, eikö sun pitäisi kasvaa aikuiseksi? Hohojaa, eikö tällaisten juttuja pitäisi jäädä sinne yläasteikään, niin et ole enää mikä 15 V? Niin, siis minun mielestä se on ihan se ja sama, minkä ikäisenä tällaista luukkia vaikka rokkaa. Jos sä haluat laittaa kaninkorvat ja lähteä niinku ihmisten ilmoille kaninkorvissa, niin siis mitä väliä sillä on, mitä muut ihmiset ajattelee? Tai mitä väliä sillä on, jos haluaa pukkeutua söpöksi, vaikka olisi 40 V? Ei sillä ole oikeasti mitään merkitystä niin kuin maailmankaikkeuden kannalta, jos joku tykkää pukeutua vaan vähän eri lailla kuin joku toinen immeni. Olipahan sitten tyyli niin kuin gootti tai tämmönen pastellibaby tai sitten vaikka joku tennissukat ja farvassandaalit, niin minun mielestä kenelläkään ei ole oikeutta sanoa, että et sä saa tehdä tolleen tai et sä saa näyttää tolta, vaan jokainen saa näyttää just sillä niin kuin itse haluaa. Se on pääasia, että itse on kuitenkin onnellinen. Jotta me voidaan vielä hämmentää pakkaa, minä haluan heittää tähän loppuun sellaisen yllärin, jota et ihan varmasti osannut olettaa tältä videolta löytävässä. Tämä on vaateluukki, mikä mulla on tällä hetkellä päällä, ja nämä perukit ja korut ja kaikki. Nämä on aivan älyttömän nättejä, mutta nämä ei ole yhtään minun tyylisiä. Siispä minä haluan antaa tämän koko luukin niin kuin perukkeineen, piilareineen, päivineen jollekulle sellaiselle ihmiselle, joka oikeasti arvostaa tätä luukkia, joka tykkää tästä ihan tosi paljon. Minä on jopa niin onnekas, että minä sain tältä Geo Colored Lensiltä, jolta minä sain nämä piilarit. 2 kappaleet näitä piilareita, eli siellä saat itselle sitten ihan brand newt piilarit käyttöön, eikä todellakaan tällaisia, mitä mä oon kerran käyttänyt, vaan ihan upouuet piilarit testiin. Minulle tulee itselle siitä ihan tosi hyvä fiilis, kun mä saan tuottaa jollekin mulle hyvää fiilistä, ja se, että mä saan antaa tämän minun videon palkan eteenpäin jollekin toiselle, se merkkaa mulle ihan tosi paljon. Tsekkaa videon kuvausboksista tuolta alta lisätiedot tähän arvontaan osallistumisesta, ja se löydät myös sieltä kuvausboksista lisätiedot kaikista näistä ihanista koruista, vaatteista, piilareista, perukeista, kaikista mahdollisista. Siellä löydät tiedon tuolta alhaalta, että mitä kaikkea me on tällä videolla käyttänyt, meikki-tuotteet mukaan lukien. Mikäli et ole aikaisemmin katsonut minun muutosvideoita, niin kapiin katsomaan myös minun muut muutosvideot, jossa muun muassa minun iskästä ja äidistä tulee gootteja, ja joissa minä itse muuntaudun sellaiseksi niin sanotuksi tavalliseksi ihmiseksi, mitä se nyt ikinä sitten tarkoittaakaan kenellekään. Nämä videot löytyy samaten tuolta kuvausboksista ja sitten myöskin tuosta infopallukasta vierestä, niin sieltä pääsee sitten klikkailemaan suoraan näihin videoihin. Jos et seuraa minua vielä muissa someissa, niin me löydyn Instagramista nimellä paha.lapsi ja Facebookista nimellä pahalapsi, niin kannattaa ottaa ne sivut myöskin seurantaan. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta yhtä paljon kuin me tykkäsin tämän videon tekemisestä. Pistä tää video jakoon vaikka sellaiselle kaverille, joka voisi rakastaa tällaisia aivan ihania pukutyylisiä vaatteita ja söpöjä, koruja ja asusteita. Kiitos todella paljon, kun sä jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla, joten se on. Kiitos.